Isämme onnistuu. Omia. Hoituu. Valmiina. Kyllä. Mitä pitää? Heti paikallaan. Huomio. Asia ymmärretty. Valmiina ollaan. Ne käskystä. Ja sitten aina liikkuu valmiina. Isänmaan puolesta. Paikalla. Isänmaan puolesta. Paikalla. Käskystä. Mitä pitää tehdä? Valmiina. Huomio. Paikalla. Aina valmiina. Isänmaan puolesta. Mikä on tilanne? Teidän käskystä. Isänmaa kutsuu pojat. Valmiina ollaan. Tässä ollaan. Mitä pitää tehdä? Niin. Jop. Valmiina. Isänmaan puolesta. Teidän käskystä. Kodin, uskonnon ja isänmaan puolesta. Valmiina. Syötä. Mikä tilanne? Käskystä. Aina valmiina. Aina valmiina. Tässä ollaan. Mitä pitää tehdä? Käskystä. Niin. Heti paikalle. Matkalla. Kyllä. Paikalla! Valmiina! Meidän käsissä. Käypi se hyvästä. Ja sitten liikkuu. Se hoidetaan. Valmiina palvelukseen. Kyllä. Teidän käskystä. Kyllä. Paikalla. Paikalla. Ja sitten liikkuu. Teidän käskystä. Käskystänne. Kyllä. Valmiina. Teidän käskystä. Kyllä. Käypi se hyvästä. Kyllä. Niin. Valmiina.
Mikä on tilanne? Mikä tilanne? Mikä on tilanne? Käsky ymmärrän. Niin. Huomio. Mikä on tilanne? Selvä. Selvää. Käskys tänne. Liikkuu, liikkuu. Pitää ladata ase. Aina valmiina. Aina valmiina. Mikä on tilanne? Tässä ollaan. Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Onnistuu.
Huomio! Kippa tyhjenee! Mikä on tilanne? Isänmaan puolesta. Asemia ei jätetä! Aseet laulamaan! Suojatulta! Valmiina! Thank you.
tässä ollaan. Pojat, älkää jättekö! Kai perään! Paikalla! Aseet laulamaan! Saatana! Paikalla! Get out! Get out! Get out!